koko Nilssenin suku kerätty ympäri Tanskaa pelaamaan tähän joukkueeseen. Sitten tulee Peltonen, jälleen hyvä jättö takamiehelle. Sitten tulee Jokinen ja loistavasti pelattu game, mutta katsokaa tämä hyökkäys. Mäntylä Jokiselle ja Jokisen komea tarkka laukaus ja siinä löytynee myöskin vielä Peltoselle syöttöpiste. Vahinko, että nämä tilanteet lähtevät aina niin myöhään liikkeelle. Eli kyllä tulee suomalaisohjaajia tässä ikävä, kun peliä pitäisi näyttää vähän siellä.